Vuoteen 1998 saakka Pohjanmaan maakunta tunnettiin nimellä Vaasan rannikkoseutu. Maakunnassa eniten päävoittoja, runsaat 60, on mennyt sen maakuntakeskukseen Vaasaan. Vuonna 1651 Pietari Brahe nimesi Koppöstadin Kristiinan kaupungiksi. Se on pisin Suomessa käytössä oleva kunnan nimi. Brahe antoi nimen kuningatar Kristiinan mukaan, tai sitten vaimonsa Kristiina Katariina Stenbockin. Mene ja tiedä. Kristiinan kaupunki on joka tapauksessa sekä päävoittojen yhteenlasketun euromäärän että kappalemäärän suhteen Pohjanmaan onnekkain kunta suhteutettuna väkilukuun. Mustasaareen, joka on ruotsiksi luonnollisesti Korsholm, on osunut maakunnan suurin loton päävoitto 6,5 miljoonaa euroa. Korsholmissa lähes 70% puhuu äidinkielenään ruotsia.